Aarresaari. Muistan sen päivän kuin eilisen, kun vanha merimies tuli asumaan majataloomme. Hän oli kookas ja vahvarakenteinen ja hänellä oli pitkät mustat hiukset, jotka ulottuivat olkapäälle saakka. Hänen kätensä olivat karheat ja hänellä oli vaalea arpi poskessaan. Miehen nimi oli Billy Bones. Hän oli usein humalassa ja me kaikki pelkäsimme häntä. Hän ei koskaan puhunut muiden merimiesten kanssa ja maksoi minulle 4 penniä viikossa pelkästään siitä, että kertoisin hänelle, mikäli sattuisin näkemään yksijalkaisen merimiehen. Isäni sairastui samoihin aikoihin ja minun käskettiin pitää huolta Billy Bonesista. Hän joi niin paljon rommia, että tohtori Leafsi sanoi sen pian tappavan hänet, mutta Billy ei halunnut muuttaa tapojaan. Tultuaan lopulta huonompaan kuntoon, hän kertoi minulle vuoteellaan maaten hieman enemmän itsestään. Hän oli ollut perämiehenä kapteeni Flintin merirosvolaivassa. Kun kapteeni oli ollut kuolemaisillaan, oli hän antanut Billy Bonesille kartan, joka osoitti paikan, mihin hänen aarteensa oli kätketty. Siitä päivästä lähtien olivat muut miehet kapteeni Flintin vanhasta miehistöstä yrittäneet päästä käsiksi karttaan, mutta se oli piilotettuna Billy Bonesin merimieskirstuun. Eräänä kylmänä iltapäivänä saapui vanha merimies sokea Bew majataloomme. Lähtiessään pois, hän tarttui Billyn käteen, antaen tälle jotakin. Näin Billyn silmissä pelokkaan katseen hänen katsoessaan käteensä. Musta piste, hän huusi. Kuuntele minua, Jim Hawkins. Tämä musta piste merkitsee sitä, että vanhat merimiestoverini etsivät minua yhä. He haluavat minun karttani, Jim. He tappavat minut. Hän hyppäsi ylös puhuessaan. Mustan pisteen aikaansaama mielentila ja shokki olivat hänelle liikaa. Hän kaatui kuolleena jalkojeni juureen. Billy Bones kuoli maksamatta laskujaan. Otimme äitini kanssa hänen merimiesarkustaan hieman rahaa, jolla saimme Billyn velan maksetuksi. Arkussa oli myös paperikäärö, jonka otin itselleni turvaan. Sinä samana yönä joukko räyhäjiä tunkeutui majataloomme. Piiloiduimme äidin kanssa ulkopuolelle ja pian tajusimme miesten etsivän Billyn raha-arkkua. Löytämättä etsimäänsä, he kirosivat karkeasti. Uskoin, että se mitä he etsivät oli paperikäärö taskussani. Lähdin tapaamaan ystäviäni, tohtori Leavesiitä ja kartanon herra Trelawneyta, kertoakseni heille koko tarinan. Kun avasin paperikäärön, löytyi myös kapteeni Flintin aarrekartta. Kartanon herra kiinnostui suuresti paperista. Flint oli verenhimoisin merirosvo, joka koskaan on purjehtunut maailman meriä, hän sanoi. Järjestän meille aluksen Bristolista. Otan teidät, tohtori, ja sinut, Jim Hawkins, sekä muutaman omista miehistäni mukaan ja lähdemme etsimään sen aarteen. Ja niin kartanon herra Trelawney osti Hispaniola nimisen laivan, varustaen sen merimatkaa varten. Hän tarvitsi hyvän miehistön ja palkkasi ensimmäisenä yksijalkaisen merimiehen nimeltään Long John Silver laivan kokiksi. Mies oli avulias kartanon herralle ja etsi käsiinsä muutamia hyviksi tietämien merimiehiä aluksen miehistöksi. Muutamassa viikossa Hispaniola oli valmiina lähtöön. Lähdimme matkaan kapteeninamme Smollett. Minä olin laivapoika. Perämies Israel Hans oli pätevä tehtävässään ja Long John Silver oli loistava kokki. Hänen kainalosauvansa riippuivat nyörissä hänen kaulallaan, jolloin hän sai molemmat kätensä vapaaksi. Sitten hän nojautuu seinää vasten ja pystyy näin kokkaamaan kuin kuka tahansa kuivalla maalla. Me kaikki työskentelimme ahkerasti ja halukkaasti. Kuulin miesten usein työskennellessään laulavan samaa laulua, jota vanha Billy Bones oli laulanut. 15 miestä ne hommissa kesti, hei oho, heitä rommia lesti. Vietin monia vapaa-hetkiä John Silverin keittiössä, missä hänen papukaijansa,
kapteeni Flint keinui häkissään. Se oli saanut nimensä kuuluisan merirosvon mukaan. Pitkin päivää se kirkui. Tippa-lantti. Silver oli mielenkiintoinen juttukaveri. Hän kertoi jännittäviä tarinoita muista merimatkoistaan ja seikkailuistaan. Kaikki pitivät hänestä ja hän oli muille miehille jonkinlainen johtaja. Laivan kannelle oli varattu tynnyrillinen omenoita välipalaksi miehistölle. Eräänä päivänä huomasin tynnyrin olevan lähes tyhjän. Jouduin kiipeämään sen sisään saadakseni omenan pohjalta. Istuin tynnyrin pohjalla meren keinuttaessa hiljaa laivaa, kun joku tuli kannelle, nojasi tynnyriin ja alkoi puhua. Kuulemani sanat saivat vereni hyytymään. Israel Hans ja John Silver suunnittelivat aluksen kaappaamista heti aarteen löydyttyä. He tappaisivat kapteenin ja kaikki muutkin, jotka eivät alistuisi heidän tahtoonsa. En ollut uskoa korviani. Äkkiä tähystäjä huusi. Maata näkyvissä! Kuultuaan huudon juoksivat kaikki miehet kannelle. Myös minä sain tilaisuuden hypätä ulos tynnyristä ja liittyä toisten seuraan. Kapteeni Smollett oli juuri kertomassa miehistölle saaresta, kun John Silver sanoi olleensa siellä aiemminkin. Hänen entinen aluksensa oli käynyt täydentämässä siellä vesivarastojaan. Katsoin hänen hymyileviä kasvojaan ja värisin. Tiesin nyt, että Silver oli muutakin kuin iloinen kokki. Hän oli myös verenhimoinen merirosvo. Heti kun sain tilaisuuden, menin kertomaan kapteenille sekä ystävilleni, kartanon herralle ja tohtorille kaiken kuulemani. He uskoivat, että olisimme turvassa siihen asti, kun aarre löytyisi. Laivalla oli 19 merirosvoa ja meitä vain 7. Ainoa toivomme oli saada yllätettyä heidät, sillä he eivät osaisi varautua hyökkäykseen meidän taholtamme. Olimme nyt saapuneet aarresaarelle. Se näytti synkältä, jopa pelottavalta paikalta. Saaren alempia osia peitti synkkä metsä, jonka yläpuolelta työntyi esiin paljaita kallioita. Uskoin, että vihaisin tuota paikkaa, vaikka aurinko paistaisi ja linnut laulaisivat. Olimme ankkuroineet paikkaan, jossa puut taipuivat veden ylle. Ilma oli kuuma, eikä tuullut nimeksikään. Miehet olivat rauhattomia ja ärtyneitä. Kun kapteeni Smollett antoi lopulta luvan mennä maihin, nosti se heidän mielialaansa. Uskoin tyhmien miesten vaikka katkaisevan jalkansa saadakseen aarteen itselleen. Long John Silver oli vastuussa niistä kahdesta veneestä, jotka veivät 13 miestä maihin. Tiesin, että minua ei tarvittaisi laivalla, joten päätin liittyä tuohon joukkoon. Juoksin rannalta metsään iloisena siitä, että olin vapaa ja yksin. Istuin hiljaa piiloutuneena pensaikkoon. Kuultuani ääniä hiivin hieman lähemmäksi saadakseni sanoista selvän. Näin ja kuulin Silverin yrittävän värvätä yhtä merimiehistämme rosvojoukkoonsa, mutta mies kieltäytyi jyrkästi. Silver vastasi siihen työntämällä tikarinsa mieheen ja jättämällä hänet kuolleena makaamaan metsään. Tunsin pyörtyväni ja koko maailma tuntui kieppuvan silmissäni. Kun sain itseni jälleen kootuksi, näin Silverin pyyhkivän veistään ruohotuppoon. Pelkäsin kuollakseni, että minut huomattaisiin. Lähdin juoksemaan ilman päämäärää niin nopeasti kuin pystyin. Kun lopulta pysähdyin, huomasin olevani kivisen kukkulan juurella. Olin havaitsevinani liikettä kukkulan päällä, mutta en saanut selvää, oliko se ihminen vai eläin. Vaistosin uuden vaaran, jota en uskaltaisi kohdata. Lähdin juoksemaan kohti rantaa. Otus oli kuitenkin minua nopeampi, liikkuen ketterästi puusta puuhun. Samalla se lähestyi minua koko ajan. Huomasin nyt, että se oli ihminen. Mutta niin villin ja oudon näköinen, että olin peloissani. Miehen saavuttaessa minut, hän heittäytyi maahan ja nosti käteensä ylös, kuin armoa pyytäen. Rohkeuteni palasi ja puhuin miehelle. Kuka olet? Kysyin. Nimeni on Benkan, hän vastasi.
Siitä on 3 vuotta, kun viimeksi olen puhunut kenenkään kanssa. En ollut koskaan nähnyt niin surkean näköistä olentoa. Hän oli pukeutunut vanhoista vaatekappaleista ja vuohen nahoista kyhäämiinsä riepuihin. Hänen silmänsä olivat pelokkaat ja aurinko oli polttanut hänen kasvonsa. Mies kertoi olevansa rikas ja jokelsi korkealla vinkuvalla äänellä. Toisinaan hänen puheessaan oli järkeä. Toisinaan taas siinä ei tuntunut olevan päätä eikä häntää. Ajattelin, että hän saattoi olla hieman hullu, oltuaan yksin niin monta vuotta. Hän kertoi kuuluneensa kapteeni Flintin merirosvolaivan miehistöön. 3 vuotta sitten hän oli tullut takaisin saarelle muutaman merimiehen kanssa tarkoituksenaan etsiä Flintin aarre. Kun he eivät olleet löytäneet etsimäänsä, olivat miehet jättäneet hänet yksin saarelle. Nähtyään laivamme, hän oli luullut Flintin palanneen. Kerroin hänelle, että Flint oli kuollut, mutta että muutamia Flintin vanhoista miehistä oli mukana meidän miehistössämme. Kun puhun Silveristä, miehen kasvot jäykistyivät pelosta. Kerroin hänelle, että joutuisimme taistelemaan merirosvoja vastaan. Hän lupasi auttaa, mikäli me veisimme hänet mukanamme kotiin. Aseiden pauke keskeytti keskustelumme ja lähdimme juoksemaan ääntä kohti. Tulimme metsästä suurelle aukiolle, jota kiersi korkea puinen aita. Näimme lipun liehuvan aukion keskellä olevan hirsirakennuksen katolla. Ystäväni olivat varmastikin jättäneet laivan ja puolustautuivat nyt hirsitalosta käsin. Taistelu merirosvoja vastaan oli alkanut. Hispaniola keinui lahdelmassa, Jolly Rogersin tähystäessä mastossa. Rannalla loikoili joukko juopuneita merimiehiä. Erkanin Benkanista ja kiipesin aitauksen yli liittyäkseni hirsimajassa olevien ystävieni joukkoon. He ilahtuivat nähdessään minut ja kertoivat pelänneensä puolestani. Tohtori Livesi selitti, mitä oli tapahtunut lähdettyäni laivasta. Kapteeni oli päättänyt, että oli aika ryhtyä taistelemaan merirosvoja vastaan. Flintin kartan perusteella he tiesivät hirsirakennuksen olemassaolosta. Tohtori Livesi ja yksi miehistämme olivat soutaneet rantaan etsimään sitä. Talon lähistöllä oleva raikas lähde ja korkea puuaita helpottivat sen puolustamista. Palattuaan Hispaniolaan he kokosivat loput uskollisesta miehistöstä mukaan. Lastattuaan pienen veneen täyteen ruokaa ja ampumatarvikkeita he olivat palanneet takaisin linnakkeeseensa. Huomattuaan, mitä oli tapahtumassa, laivalla ollut pieni merirosvojen joukko oli avannut tulen heidän venettään kohti. Vene sai osuman aivan rannassa ja upposi. Kartanon herra joukkoineen pääsi kahlaamaan rantaan, mutta he menettivät veneen mukana 1/2 ruoka- ja ruutivarastoistaan. Tohtori oli varma, että merirosvot luovuttaisivat pian taistelun. Hän sanoi heidän sairastuvan liiasta rommin juomisesta ja mutaisesta leiripaikastaan. Kerroin ystävilleni, mitä minulle oli tapahtunut ja tapaamisestani Benkanin kanssa. Tohtori Livesi halusi tietää hänestä kaiken mahdollisen, sillä tulisimme todennäköisesti tarvitsemaan hänen apuaan. Kaikki 3 johtajaamme olivat neuvottomia. Meillä oli vain vähän ruokaa, joten merirosvojen olisi helppo näännyttää meidät ulos. Minulla oli ollut rankka päivä ja nukahdin pian. Aamulla heräsin kiireisiin ääniin. Long John Silver lähestyi hirsimajaa valkoista lippua kantain. Kapteeni Smollett epäili ansaa ja komensi meitä olemaan valmiina avaamaan tuli. Silver sanoi tulleensa tekemään sopimusta. Hänelle annettiin lupa tulla aitauksen sisäpuolelle. Hän heitti kainalosauvansa yli, nosti jalkansa aidan päälle ja pudottautui kevyesti aukealle. Sitten hän istuutui hirsitalon ulkopuolelle ja kertoi kapteenillemme, että merirosvot halusivat aarteen itselleen. Jos luovuttaisimme aarrekartan heille, olisi hän valmis viemään meidät saarelta pois johonkin turvalliseen paikkaan. Kapteeni Smollett ei ollut niitä miehiä, jotka tekevät sopimuksia merirosvojen kanssa. Vihaisena hän sanoi Silverille, merirosvojen mahdollisuudet löytää aarre olleen menneet. Ilman karttaa heillä ei olisi mitään mahdollisuuksia löytää aarretta. Ja vaikka he sen sattuisivat löytämäänkin, kukaan heistä ei kykenisi ohjaamaan alusta takaisin kotiin.
Hän käski Silveria häipymään pois silmistään. Raivostuneena saamastaan kohtelusta Silver katosi kiroten ja manaten metsään. Olimme valmistautuneet tulevaan hyökkäykseen ja istuimme odottaen pahtavassa helteessä. Yhtäkkiä muskettien ammukset osuivat hirsimajaamme. Meritosvat syöksyivät esiin metsästä ja loikkasivat yli aidan. Huudot, karjahdukset, laukaukset ja miekan kalahdukset täyttivät tienoon. Kaappasin miekkan ja ryntäsin ulos taistelemaan. Ei mennyt kauaakaan, kun saimme merirosvot perääntymään. Ne, jotka eivät olleet kuolleet tai pahasti haavoittuneet, juoksivat metsän suojaan. Kiirehdimme takaisin hirsitaloon täydentämään ruutivarastojamme. Tiesimme merirosvojen hyökkäävän pian uudelleen. Olimme menettäneet 2 miehistämme ja kapteeni oli pahasti loukkaantunut. Emme voineet muuta kuin odottaa ja tarkkailla lähiympäristöä, mutta kaikki vaikutti rauhalliselta. Syntyneen tauon aikana näin tohtori Leavesin livahtavan pois aitauksesta. Arvasin hänen lähteneen etsimään Benganiaa. Kun uutta hyökkäystä ei kuulunutkaan, pitkästyi lopulta odottamiseen. Kuumuus, pöly ja verenhaju tekivät minut levottomaksi. Ja aloin kaipaamaan viileää, raikasta paikkaa. Tiesin, että kapteeni ei päästäisi minua pois aitauksesta. Mutta kun kukaan ei ollut katsomassa, työnsin 2 pistoolia taskuihini ja livahdin ulos. Juoksin rantaan ja tunsin ihanan raikkaan tuulen. Katselin, kun aallot löivät vaahtopäinä rantaan. Kiipeämällä ylemmäs kukkulalle saattaisin nähdä tyynelle lahdelle, jossa Hispaniola lepäsi ankkurissa. Sen vieressä olevassa pienessä veneessä saatoin erottaa Long John Silverin. Hän puhui nauraen 2 laivan kannella olevalle miehelle. En saanut heidän sanoistaan selvää, mutta tuuli kantoi korvini Silverin papukaijan kikerryksen. Auringonlaskun aikaan Silver lähti soutamaan kohti rantaa ja hänen 2 juttukumppaniaan häipyivät Hispaniolan kannen alle. Olin varma, että jos merirosvot eivät löytäisi aarretta, he lähtisivät kotimatkalle ilman meitä. Suunnitelma alkoi kypsyä päässäni. Ben Gunn oli kertonut minulle piilottaneensa itse tekemänsä veneen lähelle rantaa. Jos vain pääsisin jotenkin Hispaniolaan, niin voisin katkaista sen ankkuriköyden. Se ajelehtisi tiehensä saaren toiselle puolelle, eivätkä merirosvot pystyisi pakenemaan saarelta. Etsin Benin kätkettyä venettä pensaikosta ja ilokseni löysinkin sen lopulta. Siinä oli puinen kehikko, jonka ympärille oli pingoitettu vuohen nahkoja. Se oli niin kiikkerä, että pelkäsin mahdollisuuksiani selviytyä sen avulla laivalle. Illan pimetessä sumu peitti lahdelman. Sää olisi täydellinen juoneni onnistumisen kannalta. Työnsin veneen irti rannasta ja meloin hiljaa kohti Hispaniolaa. Päästyäni aluksen viereen, kuulin sen sisältä äänekkäitä juopuneita ääniä. Kuulin, kun Israel Hans huusi toiselle miehelle. He eivät olleet vain juovuksissa, vaan oli ilmiselvää, että he olivat myös vihaisia toisilleen. Rannalla näin kajastuksen merimiesten leirinuotiosta. Jotkut lauloivat tuota samaa laulua, jonka olin kuullut niin monta kertaa aikaisemminkin. 15 miestä ne hommissa pesti, ei oho heitä rommia lesti. Paholaisen luona on viimeinen pesti, hei oho ja rommia lesti. Säijä säikeeltä sain ankkuriköyden katkaistua ja alus alkoi hitaasti liikkuvaan avomerelle päin. Laivan lipuessa ohitseni pystyin näkemään sisään valaistuun kajuttaan. Israel Hans ja laivan vartiomies tappelivat. He olivat niin kiivaina toistensa kimpussa, etteivät huomanneet laivan liikkumista. Olin suuressa vaarassa, joten painauduin matalaksi pieneen veneeseeni rukoillen, ettei minua huomattaisi. Havahduin hereille aaltojen keiluttaessa venettäni. Uskoin nukkuneeni useita tunteja, sillä aurinko oli jo korkealla. Veneeni oli seilannut pitkin rantaa.
mutta en löytänyt sopivaa rantautumispaikkaa. Saatoin vain antaa veneeni lipua edelleen ja toivoa löytäväni hiekkaisen rannan kallioiden välistä. Meriveden suola ja polttava aurinko saivat oloni tuskallisen janoiseksi. Halusin päästä rantapuiden viileään varjoon. Kiertäessäni niemekettä huomasin seikan, joka sai minut unohtamaan janoni. Vain puolen kilometrin päässä ajeletti Hispaniola. Purjeet olivat ylhäällä, mutta sen epämääräisistä liikkeestä huomasin, että kukaan ei ohjannut sitä. Mikäli merirosvot vielä nukkuisivat humalaansa ja pääsisin kiipeämään aluksen kannelle, voisin saada sen kaapatuksi. Meloin niin nopeasti kuin pystyin, mutta tuuli piti Hispaniolaa edelläni. Lopulta sain tilaisuuteni. Tuuli tyyntyi, laiva kääntyi virtauksessa ja pysähtyi. Pääsin sen vierelle ja nousin kannelle. Äkkiä tuuli tarttui Hispaniolan purjeisiin ja se murskasi painollaan pienen veneeni. Siinä upposi viimeinen pakomahdollisuuteni. Liikuin hiljaa laivan kannella tyhjien pullojen seassa. Ristin sieluakaan ei näkynyt. Sitten näin kaksi merirosvoa makaamassa pitkin pituuttaan. Toinen heistä oli selvästikin kuollut. Maaten liikkumattomana verentahramalla kannella. Toinen mies oli Israel Hans. Pystymättä nousemaan, hän voihki, pahoin haavoittuneena. Nähtyään minut, hän kerjäsi minua hakemaan konjakkia lievittämään hänen kipujaan. Menin alas tuhoutuneeseen hyttiin ja löysin etsimäni. Jo parin ryypyn jälkeen hän vaikutti vahvemmalta. Suostuin antamaan hänelle ruokaa ja sitomaan hänen haavansa, jos hän neuvoisi minulle, miten voisin ohjata laivan johonkin turvalliseen satamaan. Sillä hetkellä hän tarvitsi apuani ja minä hänen apuansa pelastaakseni laivan. Mutta en pitänyt siitä virneestä, joka hänellä oli naamallaan. Hän pyysi minua hakemaan viiniä kajutasta, ja luullen minun menneen alas, horjui tuskissaan kannella olleen veitsen luo, piilottaen sen liiviinsä. Israel oli nyt aseistettu. Tiesin hänen yrittävän tappaa minut heti, kun olisimme rantautuneet. Rantautuminen oli vaikeaa. Tein kaikkeni, etten olisi vahingoittanut alusta. Niinpä olinkin liian kiireinen vahtiakseni samalla Hansia. Yhtäkkiä aavistin vaaran. Ehkä kuulin narinaa tai näin varjon liikkuvan sivullani. Asian varmistaakseni katsoin taakseni ja näin Hansin lähestyvän minua tikaari oikeassa kädessään. Ryntäsin karkuun ja vedin samalla pistoolin esiin taskustani. Käännyin, tähtäsin ja laukaisin, mutta mitään ei tapahtunut. Ruuti oli kastunut merivedestä. Äkkiä laiva keikahti osuessaan rantaan ja me molemmat kaaduimme. Kun Hans pääsi jaloilleen, minä olin jo kiivennyt mastoon. Istuin takilan päällä, hetkellisesti turvassa, ja täytin pistoolini kuivalla ruudilla. Hans kiipesi hitaasti mastoa ylöspäin, tikari hampaittensa välissä. Yksikin askel vielä, Hans! Huusin, ja ammun pääsi ohjoksi. Hans pysähtyi. Ja heitti salaman nopeasti tikarinsa minua kohti. Tunsin viiltävää kipua, kun tikari lävisti olkapääni osuen mastoon. Kipu ja shokki saivat minut ampumaan molemmilla pistooleilla. Israel Hans putosi huutaen pää edellä veteen. Tunsin pahoinvointia ja huimausta. Suljin silmäni, kunnes pystyin rauhoittumaan. Saatuani itseni vapaaksi Hansin tikarista. Huomasin, että veitsi oli lävistänyt käsivarteni aivan pinnasta. Löysin kajuutasta sinuntatarvikkeita, joilla sain haavani sidotuksi. Aurinko oli jo laskemassa kahlatessani rantaan. Halusin vain päästä ystävieni luo. Toivoin, että Hispaniolan kaappaaminen antaisi minulle anteeksi sen, että olin häipynyt salaa tukikohdastamme. Kuu ohjasi kulkuani etsiessäni hirsitaloa. Löydettyäni aitaukselle kävelin mahdollisimman hiljaa ja hivuttauduin yli aidan. Ääntäkään ei kuulunut. Vartiossa ollut mies ei ollut kuullut tuloani. Hiivin hirsitalon luo ja astuin sisään. Yhtäkkiä pistävä ääni kirkui pimeydestä. Vippalantti, vippalantti, vippalantti. Se oli Flintin papukaija.
olin ystävieni tapaamisen sijasta joutunut merirosvojen kynsiin. Lepattavan soihdun valossa näin Silverin ja viisi muuta merirosvoa, jotka vielä olivat elossa. Ystävistäni ei näkynyt merkkiäkään, ja luulinkin ensin, että heidät on tapettu. Onnekseni huomasin pian, että niin ei asianlaita ollut. Oltuani poissa, tohtori Livesi oli mennyt merirosvojen luo ja ilmoittanut heille, että koska laiva oli mennyt, luopuisi hän joukkoineen aarteen etsinnästä. Hirsitalo ja kaikki, mitä se sisällään piti, jopa aarrekartta, oli luovutettu merirosvoille. Sen jälkeen ystäväni olivat poistuneet metsään. Uutiset hämmensivät minut. En ymmärtänyt, miksi olivat luopuneet kaikesta ilman taistelua. Long John Silver oli edelleen merirosvojen päällikkö, mutta vähemmän innokkana kuin aiemmin. Oli selvää, että miehet eivät totelleet häntä kovinkaan halukkaasti. Silver tiesi, että jos he valitsisivat itselleen uuden johtajan, he tappaisivat hänet. Hänen ainoa toivonsa säilyä hengissä oli siirtyä kapteeni Smollettin puolelle. Hän lupasi suojella minua merirosvoilta, mikäli puhuisin kapteenillemme hänen puolestaan. Mutta jos merirosvot arvaisivat hänen aikeensa, he todennäköisesti lopettaisivat meidät kummatkin. Henkiin jäämisemme riippui siitä, että pitäisimme sopimuksemme salaisena. Seuraavana aamuna tohtori Livesi tuli hirsitaloon katsomaan sairaata ja loukkaantuneita. Hän yllättyi nähdessään minut merirosvojen kanssa, mutta ei sanonut mitään. Hän kävi läpi kierroksensa antaen lääkkeitä ja sitoen haavoja. Lopetettuaan hän halusi puhua kanssani kahden kesken. Kerroin tohtorille niin nopeasti kuin pystyin kaiken, mitä minulle oli tapahtunut. Kuultuaan, että Hispaniola oli turvassa, hänen silmänsä laajenivat hämmästyksestä. Kerroin hänelle myös sopimuksestani Silverin kanssa, ja tohtori myöntyi ottamaan miehen mukaamme kotimatkalle, mikäli hän hoitaisi oman osuutensa sopimuksesta ja suojelisi minua. Olimme vaikeassa tilanteessa, mutta emme toivottomassa. Tohtori puristi kättäni ja sanoi lähtevänsä hakemaan apua. Sillä välin merirosvot olivat tulleet entistä levottomimmiksi ja halusivat lähteä aarteen etsintään. Mutta yksi kysymys vaivasi Silveria. Hän kysyi itseltään, miksi aarrekartta olisi pitänyt antaa hänelle, eikä löytänyt sopivaa vastausta. Hän tiesi, että jokin juoni olisi ratkaisu tilanteeseen. Mutta pelkäsi, että toiset arvaisivat hänen ajatuksensa. Istuimme nuotion ympärille aamiaista syömään. Silver kertoi merirosvoille, kuinka rikkaiksi he tulisivat, kun aarre löytyisi. Hän maalasi tarinallaan sellaisen kuvan, että luulen hänen itsensäkin uskoneen sanoihinsa. Lähdimme hakkujen ja lapioiden kanssa etsimään kapteeni Flintin aaretta. Miehet olivat hampaisiin saakka asestautuneita. Silverillä oli kaksi pistoolia ja miekka. Koska olin vanki, minut oli sidottu vyötäröltäni köyteen, ja Long John piti kädessään köyden toista päätä. Huolimatta hänen lupauksestaan suojella minua, en kyennyt luottamaan häneen. Kulkiessamme eteenpäin, miehet tutkivat karttaa. Sen taakse oli kirjoitettu, korkea puu suuntaa kiikari pohjoiseen pisteeseen, NNE, Skeleton Island, ESE, kautta pisteen E, 10 jalkaa. Niinpä aloimme etsimään korkeata puuta mäeltä. Miehet olivat intoa täynnä, emmekä pysyneet Long Johnin kanssa heidän vauhdissaan. Aika ajoin jouduin auttamaan häntä kainalosauvan lipsahdellessa kivisellä rinteellä. Olimme kulkeneet puolisen mailia, kun eräs miehistä huusi edessäpäin. Muut juoksivat häntä kohti, toivoa täynnä, mutta aarretta hän ei ollut löytänyt. Puun juurella lojui ihmisen luuranko. Miehet tuijottivat kauhuissaan näkyä. Ne muutamat rääsyt, jotka yhä roikkuivat luissa, osoittivat heille, että vainaja oli ollut merimies. Luuranko makasi pitkin pituuttaan jalat toiseen ja kädet päinvastaiseen suuntaan osoittaen. Tässä on taas yksi Flintin pikkuvitseistä, Silver huusi.
Luut osoittavat pisteeseen ESE ja kautta EEN. Tämä on yksi niistä miehistä, jotka hän tappoi ja jätti tähän osoittamaan suuntaan. Miehet tunsivat sydäntensä kylmenevän, sillä he olivat kaikki pelänneet Flinttiä. Mutta Flint on kuollut, sanoi yksi heistä. Aivan varmasti hän on kuollut ja kuopattu, mutta jos milloinkaan näkisin kävelevän aaveen, uskoisin, että se olisi Flintin. Jep, sanoi toinen. Enpä haluaisi nyt kuulla laulua 15 merimiehestä, koska se oli ainoa laulu, jota Flint lauloi. Silver lopetti heidän puheensa ja lähdimme liikkeelle. Huomasin kuitenkin, että nyt miehet puhuivat hiljaa ja pysyttelivät yhdessä. Vain ajatuskin Flintistä sai heidät kauhun valtaan. Kun jäimme mäen päälle lepäämään, miehet puhuivat yhä kuiskaten hänestä. No niin, Silver sanoi. Kiittäkää luojan, että Flint on kuollut. Äkkiä erottautui yläpuoleltamme puista heikko, vapiseva ääni, joka lauloi tuttua laulua. 15 miestä ne hommissa kesti, hei oho, ja rommi hällesti. Miehet jäykistyivät siihen paikkaan. He tuijottivat eteensä kauhun lamaannuttamina. Jopa Silverkin tärisi, mutta sai sitten koottua itsensä. Tulin tänne viedäkseni sen aarteen. Hän karjui. En pelännyt Flinttiä hänen eläessään, enkä tottavia pelkää häntä kuolleenakaan. Long John Silver rauhoitti kaikkien mielet. He nostivat hakkunsa ja lähdimme jälleen eteenpäin. Pian näimme edessämme suuren puun, joka kohosi paljon muita korkeammalle. Ajatus, mitä saattaisi löytyä puun läheisyydestä, sai miesten pelon katoamaan ja he liikkuivat nopeammin. Silver ontui kainalosauvansa kanssa. Saatoin nähdä hänen pirullisesta katsestaan, että jos hän saisi kätensä kultaan, hän katkaisisi kurkkumme ja purjehtisi tiehensä. Miehet säntäsivät juoksuun, mutta se loppui lyhyeen. He pysähtyivät kuopan reunalle. Kuopan pohjalla oli puun palasia ja rikkoutunut hakun varsi. Kaikille näytti selvältä, että aarre oli viety. Merirosvot hyppäsivät kuoppaan ja alkoivat kaivaa paljain käsin. Silver tajusi olevansa vaarassa. Hän tiesi, että miehet alkaisivat millä hetkellä tahansa syyttää häntä tapahtuneesta. Jim, me olemme nyt pulassa, hän kuiskasi. Vihainen katse oli kadonnut hänen silmistään. Nyt kun merirosvot kääntyivät häntä vastaan, hän tarvitsi minua jälleen. Taas kerran hän oli vaihtanut puolta. Merirosvot kömpivät ylös kuopasta jääden tuijottamaan Silveria ja minua. Heidän johtajansa nosti miekkansa lyödäkseen, mutta samassa kajahti 3 musketin laukausta ja 2 merirosvoa kaatui. 3 jäljelle jäänyttä lähti juoksemaan henkensä edestä. Metsästä tulivat esiin tohtori ja Ben Gunn. He olivat pelastaneet meidät viime hetkellä. Ystävämme veivät minut ja Silverin Ben Gunnin luolaan, missä muut seuruamme jäsenet odottivat. Olin iloinen nähdessäni heidät jälleen. Saimme myös vastauksen kysymykseen, joka oli vaivannut Silveria ja minua. Tohtori Livesi oli saanut selville, että Ben Gunn oltuaan yksin niin kauan saarella oli löytänyt aarteen ja vienyt sen luolaansa. Kartta oli ollut hyödytön. Ystäväni olivat ilahtuneet päästessään muuttamaan pois hirsitalosta Ben Gunnin luolan suojaan. Tuona aamuna Ben Gunn oli seurannut metsästä käsin, kun merirosvot lähtivät etsimään aarretta. Se oli ollut hänen äänensä, jota kuvittelimme Flintin kummituslauluksi. Sinä iltana haavoistaan edelleen heikkona ollut kapteenimme, kartanon herra Trelawney, tohtori Livesi ja me muut juhlimme, nauroimme ja lepäsimme. Long John Silver oli taas se kohteliaasti hymyilevä, hyväntahtoinen merimies, jona opin hänet tuntemaan. Seuraavana päivänä aloimme lastaamaan aarretta Hispaniolaan ja muutaman päivän päästä olimme valmiit lähtemään. Tiesimme, että saarelle jäisi vielä 3 merirosvoa, joten jätimme heille ruokaa ja työkaluja, että he selviäisivät, kunnes joku laiva jonain päivänä löytäisi heidät.
Viimein nostimme purjeet ja lähdimme matkaan. En pysty sanoin kuvaamaan sitä riemua, jonka tunsin, kun sain kääntää selkäni Aarresaarelle. Meillä ei ollut tarpeeksi miehistöä pystyäksemme purjehtimaan suoraan kotiin, vaan suunnistimme lähimpään Etelä-Amerikan satamaan värväämään lisää miehiä. Laskimme ankkurin ja nousimme maihin iloisina siitä, että olimme taas sivistyksen parissa. Oli jo lähes hämärä, kun tohtori, kartanon herra ja minä palasimme Hispaniolalle. Menkan tuli vastaamme ja kertoi, että Silver oli jättänyt seurueen. Hän oli ottanut pienen osan aarteesta ja häipynyt. Olimme kaikki iloisia päästessämme hänestä eroon. Ainoa toiveemme oli selviytyä turvallisesti Bristoliin. Kotimatkamme sujui vaikeuksitta. Kun pääsimme perille, jaoimme aarteen ja palasimme normaaliin päivärytmiimme. Menkan sai 1000 puntaa, jotka hän tuhlasi alle 3 viikossa. Kartanon herra antoi hänelle työpaikan kylästään, ja hän laulaa vieläkin kylän kirkkokuorossa. Long John Silver on poistunut elämästä. Mutta joskus, painajaisunessa, kuulen hänen papukaijansa kapteeni Flintin raakkuvan.